Wer will trappen? Niin, mennään, mennään. Pitäisikö mennä niinku tälle alueelle? No sekin... Tuonne varmaan... No en mä tiedä, voimme kokeilla tonne, tuon zombialueen. Nyt teidän pitää tehdä silleen, että menette nopeasti, koska sinne ei pääse muuta. Eli sun pitää syöksyä siis vähän alaspäin, suoraan mä alas syöksyin. Ja sitten... Yritin syöksyä, mutta mä en pääse enää sinne ees! Jättekö sit ihan siltä, että sä alkaa itkeä? Mä panikin, mutta... Niin sä pääset? Mä en mä tiedä, mulla on pieni ongelmia. No, mene sinne, minne pääset ja ota auto tai mennä. Kuka... Jutta on oranssi. Joo, no mä jäin toiselle puolelle. Niin kossu meni. Mä en majakalle, mun koti. Nyrkka. Aseet vittu spawnata. Mä pääsin tänne asti. Näinpä, mä en päässyt. Mä lähdin liian myöhään. Mä katselin sitä kar... täysin, että mä en pääse tänne asti. Yritin okay, syöksyä, no mä en pääse enää sinne ees! No mä panikoin. Tuna on paskoja nää zombien antamat lootit. Antaa siis... Skari. Oh, hei, onhan se vähän reikoni. You get the weekend! Tää. Ei mä tarvi niitä kuteja, mä tarvisin vaan paremmin. Mä yritin vaan ajaa sisään, Jutta oli siinä eessä. Voi herra jumala! Mitä vittu se tapahtuu? Oota Jutta. Siinä. Mä tapaan viattomia ihmisiä. Siinä. Et saa kyllä mitään viatoa. Niin. No, olen mä kyllä aika viaton. En mä tiedä, onko se ihminenkään. Eiku tässä tää mysteerilaatikko. Äkkiä se sieltä. Varakaa granaatti! Joo, niks melkein tuut sisään. No mikäs meidän pläni, että istutaanko me täällä niinku... Kaudetaanko me vetää nollan tapoon voitto vai mitä? En mä tii. Mä kuorin mandariiniin. Noni, jättäkää se. Mandariinit on ihan paska. Miks sä sanoit sen tolleen? Mikä on tolleen? Mä kuorin mandariiniin. Mä kuorin mandariiniin. Ravitsemus ennen kaikkea. Otan pelon. En todellakaan tuu sun. Joo, tonne crashes tota helikopteri sinne. Voi varata! Laitti itteensä molotoville. No mit, en mä voi muistaa, että tässä vaihtuu aseet jostain kolmiosta. Joo, niin ehkä sä vaan et ajaa silleen enää. Näinpä. Sä varmaan räjäytät meijät tai muuten vaan paljastat meijät. Noni. Joo, niin. Mulla on tää naiffi tässä ihan heitä, vihollinen. Heitä! Ei tuskalla! Heitäkkäni! Se voi aina revaa! Sen voi aina revaa! Joonis, nosta toi kirves ja juokse eteenpäin. Onks teillä paljon hiiliä muuta? Joo. Onks sinä nanaati heiti? Nanaati heiti, vitun nanaati heiti. Ei vittu, mä vaihdan mun aseen vahingossa. Tulisiko toinen? Oota, supli! Hei, missä mun ase on? En mä tiedä, Jutta vei sen. Mä oon se. Mä en todellakaan vienny mulla samat aseet kuin äsken. Tiputtiks toi supli jo? Joo, tuolla. Aa, haet ase. Tiesittekö, että granaatti on suomeksi nanaatti, joten nyt me etsitään nanaatin heitintä. Me pitäis olla tässä ylhäällä niinku, mutta tässä ei oo mitään suojaa oikee. Tossa on pari puuta ja kiveä täällä. Joo, Jutta, nyt tiedä rauhassa, että voitte voittaa tää. Hei, älkää puskako liikaa. Ei, mä menin turvaan. Joonis, piiloon. Mitä vittu? Ohut puu. Mä annan, mä otan Jutan läskin perseen takana turvassa. Et mene nyt muualle, hyvä puhe. Niin, Ota kiikkani. Mä menen tänne. Täällä on toinenkin mönkkäri, lähetäks mönkkäri gang. Ja vois kyllä pian lisää jonkun uuden ajoneuvon, mä vaan alan vähän tyylisesti. Joo, semmonen superauto. Joo, semmonen raidilta. Raidialueella. Niin. ATV. Toi, eiks tää oo jo? En, ai niin. ATV olisi kiva, mut mönkkäri on parempi. Se shatter on parempi. Deluxo. No, joo, Deluxo. Vetää 20 kertaa nopeampaa. Hello.
Mitä tää Singon nimi on muuten? Näitäkö sä haluat? No, täällä on ehkä... No sano vaan Singo! Kuten se on vaan yksi Singo. Mä luen aina tässä, että tässä lukee Helvetin Salvio tai jotain. Helvetin Salvio. No kato. Joo, nyt se antoi. Se on pro player juttu täällä. Ei, mä en oikeesti, mä oon pelannut 6 peliä tätä peliä, heti kiusata. Jutta koulua, mutta... Onks jollakin tätä Singon kuteen? Joo, niin Kani, bullet drop on vähän jänää asiaa tässä pelissä, että kannattaa muistaa jo onneksi et ajan päällä. Meikä tulee perässä! Ah, se on toi auto. Niin. Ui! Aa, mitä? Mitä vittu? Kani, perkele! No niin, tunne finishaa mut! Onks kukaan näin sitä paloautojaksoa siinä Family Guys, että se paloauto syö jotain kaurista? The ambulances will have to wait their turn. Eli se on niinkin semmonen... Mikä dokumentaari? Se on kyllä hyvä tosiaan. Aa, onks ne missä ne lyö niillä tikkailla niitä peuraita? Joo, just se. Joo, se on. Saikin brutaalia tuo luonto. Mä en tiedä minne mä menen. Pane ylös vai? No vittu. Haha, bitch! Onko kellään grappling? Grab hook. Jutta. Jutta tuu. Tästä hyvää jälkeen. Jutta tuu tänne. En. En. Vittu sitten. Mä en halua kuolla. Aa, sun toi paladini. Joo, muista vaan juttu, panna X-ää pohjaa, jos tiput. Sitten. Mä en nyppää X-stä. Aa, no hyvä vinkki. No sitten, missä liide? Hyppää. Hyppäät sä oikea statista tai vasemmasta. Joo. No miks? Me leetät sä X-stä. Joo. Miksi? Lintu. Koska mä oon kaikissa muissa nippeleistä hyppään tatista, niin paljon helpompaa. Mitä vittua? Tätä siis. Fortiski. Siis joo. Hei 20 jotain, oota. 20 jotain. Meni tonne No, turpa kiinni, kun meni tänne Turpa kiinni, kun meni huoltoasemalle tyyppi. Mitä helvettiä? Jotta tippu. Siis Jutta, eka Kani suuttuu mulle, ja sitten no, Jutta huutaa, niin... Vittu, ei. Se on ihan sama, että sanonko mä teille call outteja, missä niitä tyyppejä on, kun joku puhuu koko ajan päälle. No vaan sori, että tipaatin. Mitä menee esteet silleen? Mä en ainakaan... Okei. Näin just, voi vittu. Mä tuu. Okei, tää ei liitä nyt tosta. Missä se... Missähän se on? Okei, vittu. Saatana. Se nyt on monta hengissä vielä. Älkää musta välittäkö. Uiii. Kanni tulla rekka tulla bensa-asemalla. Niin jo. Ihan siellä on. No niin, ilmeisesti on. No niin, ilmeisesti on. Mä jään tänne kelmun toiselle puolelle. Kelmun? No mikä onkaan? Aita. Kelun. Ruokakelun. Tää on kivaa. Ottakaa sen rekka ja tulkaa hakee mua. Kani kyyti. Me vaan. Ota Jooniksi. Vaikka mä tiedän, että se myrsky on tossa ihan vieressä, mutta se herättää niin paljon huomiota. Niin, ei. Mitä mä pääsen kyytiin tälleen? Tää ei jaksa ylämäkeä. Joo! Ammuttaaks meitä? Joo. Pro Tactics, valistetaan Kani. Eikö? Huuraat vain Kanin sieltä. Ei. Ne ampuu enemmän meitä. Olisiko jossain armoria? En tiedä, mutta on valmiina ampu. Me mennään suoraan niitä kohti. Ei, jäädä tähän. Kässäri päällä, kässäri! Tosään meni lujaa. Nimekko ei mennä. Varo Kani, rekka. Se meni sinne. Onneksi se olisi pitänyt laittaa käsijarru päälle. Tulla mönkiä tuossa alalla. Mitä se laittaa päälle? Ei sinä oikeesti laiteta, mutta niinku sovitaan vaan. Se oli sun vika. Joo, okei. Okay. Olis kelläkään parempaa tähtäätä kuin 3x. Mieti vaan. Ei, mulla on 3x. Niinku sniper. Tässä ylhäällä. Tuo onneksihan tiputtaa näitä. Mä aina ammun niitä, niin nehti ampuu mut niin nopea. Natti tulee. Ootko mä heitän flashyy?
Oota Jooneksi. Mä sain sen. Otti vastaan. Hyvä. Joo. Just, hyvä. Just meni flashy ite. Taisiko olla suora? Joo. Yhetykseen muurin luona. Vasemmalla. Mä laitoin. Hei, yksi on tulossa. Sensor näytti. Tossa muuri alla. Ah. Mä en näe hirveä. Mä yritän ampua tänne kauemmas. Kartassa näkyy. Saitteks te hyvän Jooneksen? Yhet juoksee! Tuolla kaukana. Tosiaan puun takana. 165. Me ollaan taas alueella. Pysykää vaan täällä. Joo. Joo, eikös toi vuori? Ne fightaa, ne fightaa. Tonne nokattiin yks. Tonne... tuolla ympyrän keskellä. Tässä meidän vieressä pitäis olla. Armoreihin osu. Eiku aa. Ympyrän tossa rakennuksella kani. Tuolla lähirakennus tossa, missä on katto. Joo joo, mut tuolla on toinen tyyppi tossa alhaalla. 144. Oi no kattu. Hyvä kani. 144. Mä en näe sinne kovin hyvin. Haluatteko te puskeen? On no kattu. Mä en näe ketään missä. Tossa. Se on tossa, tossa. 40, tossa. Turpakin 140, joo. Meni muurin taakse, tulee tänne päin. Tuolla. Tuolla. Sain. Se on yksi tyyppi. Se voi olla se Jooneksi toi SS-talolla oleva. Se on tossa rakennuksessa. Vittu, tuli alas. Mä pusken tänne. Se on siellä rakennuksessa. Mä en paljon tehnyt mitään aikaiseksi. Eka skuori voitto. Joo munkin. No niin. Jee, yeah, mitä mä tein tässä? Kolottasin tyyppejä jotain ja pelastin Jooneksi. Mä sain. Jooneksi montako tappoo? 6 tappoo. Nice.